Tervepä terve teille kaikille. Meikäläinen on Arpiksari. Oikein paljon tervetuloa tän videon pariin. Elikkä tässä videossa me mennään katsomaan 17 hyökkäys. Tai kun Sebu hyökkää 17 numeroon. Näin. Näin. Hyökkäsi Sebu johonkin kiinalaiseen. Numero 17. Enemy Clan. Mä edes näin tiedä, elikkä niitten ei lämmäksi. Elikkäs nyt meillä on itse asiassa aika hyväkin arva miltä. Koska katsotaan, että meillä on 58 hyökkäystä ja 86 pistettä tai tähteä. Ja niillä vastustajilla on 40 hyökkäystä ja 51 tähteä. Ja no, Henkkua ei ole voitettu. Jos me katsotaan mikä täällä on. Ettekä te nähnyt tätä outoa systeemiä täällä. Elikkä
Tuossa on yksi Seeking-Air, toinen Seeking-Air, toinen Seeking-Air, nää. Mutta miksi nämä kaksi ovat täällä takana ja nämä kaksi ovat edessä? No, en mä tiedä. Miksi? Mitä sä miettiä? Miksi nää on? Ja mut se ei oo... Milloin saat tän upata? Joo, mut kattokaa mikä täällä on aika kiva. Täällä jossain oli tällainen kiva juttu. Tossa. Elikkä täällä on pekat. Sai pekat. Siitä tuli Collider, musta Elder. Jee, hyvä. Malder, jee. Katsotaan täältä hienosti toi kohta. Kun siinä oli You Member. Sieltä tulee You was promoted by Julke Apena. Ja tuossa on tähän outoa tässä vieläkin tässä Clash of Clans. Eli jos sut ylennetään, niin kato, mä olin vielä member, niin kun mä kirjoitin tuohon kiitos just nimen, niin tuossa oli toi member. Kun toi vasta promotaan mut, niin sit musta tulee vasta elder, mut eiks tosta voi niinku muuttaa tosta member. Ja ihan kiva, tyyppi sai nyt ton herätettyä ton BK:n Barbarian Kingin. No, sit mennään tohon Revenge. Täältä mennään tohon Ääsebu. Kun siihen hyökätään. Kolmella tähdellä. Jep. Joo. Ei mulla nyt tässä ollut oikein muuta. Ai niin, mä haluan hyökkää ja näyttää teille mihin mä hyökkään yleensä. Täällä Goldissa. Gold Leagues. Mihin mä yleensä hyökkään. On tällaisia. Selvät nurkka-TH, selvät voitot. Näin, ja jos katsotte paljon tuolla saa luuttia, niin mikä määrä. Mutta yksi huono puoli tässä on, arvatkaa mikä se on. Nää on tässä niinkun suojattu.
Morttaarista määrä. Täältä menee tuohon uutta Genssaa ja Huippi oikein nyt tulee pieni. Tästä kestänyt tuolla. Kaikki syynä se, että ei laiteta ihan kaikki, vaan nyt me saadaan noin resurssit tuolta. Koska meillä ei ole archereita. Oho, paljon me saadaan. Oho, kattokaa mikä määrä. Kattokaa mikä määrä, hei. Nice. Joo, nice. Pakko jakaa. Kattokaa mikä. Ootte ehkä saanut vähän enemmän. Mäkin oon saanut kyllä. Oon saanut itsekin vähän enemmän, paljonkin enemmän kyllä. Mut nyt voitais pistää, itse asiassa ei pistetäkään, koska me kerätään illua. Dark elixiir strategy. Tulossa tässä on yksi puoli. Tää menee troopseihin. Ei mulle. Neljä tuntia enää, koska meidän käytössä pellejä, niin älkää ihmetelkää, mut hei, kiitos kun katsoit. Tää oli tällainen video. Jee, no niin hei. Ja hei, mä halusin kertoa, miksi mulla on tää tässä, eli tää Atsvitouch. Sen takia, jos tää teet häiritsee, niinku, koska siis tää ei suostu kuvaamaan niinku tätä peliä, jos tää ei oo niinku tossa. Niin, mut hei. Kertokaa kommenteissa, mitä haluatte tietää lisää tästä Clanista ja tälleen. Joo. Moikka!